On tulos toisesta vaiheesta 8 virhepistettä, aika 52 ja 94. Mikä seuraa? Tai pinkki? Joo, pinkki. Hyvä, Amanda. Tää on tosi... Sä pystyt siihen, Amanda, älä tipu. Amanda. Yli eikä... Jaa. Aika suuri. Hyvä. Hyvä, Amanda. En mä nyt naurata sitä. Nauraatko se? Ei. Hyvä, Amanda. Hyvä, hyvä, hyvä. Tulee toi sarja. Jaa. Sarja meni jo. Ei mennyt. Menihän. Ai niin, Nyt tulee se linja. ota. Nyt. Yes. Hyvä. Hyvä, Amanda. Kuule. Käännä, käännä, käännä. Mene, mene, mene. Eteen, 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 Amanda. Eteen, Amanda. Ei tippunut. Hyvä, Amanda. Eteen, Amanda. Eteen, eteen, eteen. Sori, Amanda. Tulee. Yes. Mä otin